Jussi Kujala, huikee viime hetken voitto, miltä nyt tuntuu? Tosi hyvältä. Pari tappioa alla, niin kyllä nyt voitto teki kyllä tosi hyvää. Ja kun ylivoimalla pelattiin, niin pitää tehdä kans maaleja. Sitten kun sen tekee lopussa, niin sit se on aika lailla siinä. Se oli kuitenkin vaikea peli. Pelattiin ylivoimalla toinen puoliaika. Joo, ei me kyllä kovin hyvin sitä pelattu, että olisi pitänyt enemmän haastaa vaan palloa, luoda vaikeuksia sinne vastustajalle, mutta Kupsi pelasi 3 päivää ja sitten me pelattiin 4 päivää sitten. Oliko siinä sitten se, että Kupsi väsyi just sen verran lopussa, että saatiin sitten semmoinen? Niin, ensi sunnuntaina on heti perään Kupsia vastaan. Onko tässä tämmöistä Kuopio-Tampere-kampanjaa? Ehdottomasti, ja tämmöistä playoff-henkiä, back-to-back-peli. Niin, omas vanha seurasi vastassa, miltä tuntui pelata? Pakko voittaa. Kiitos.